Mitä sä teet? Mitä sä oikein duunaat? Ai, mene vaan sinne. Okei, mä haen ton. Ei tällaista. No kyllä tällaista. Se oli nyt karma sulle tavallaan, koska... No, sä yritit vaan... Et sä yletä sinne. Ai, en yletä sinne. Tää menee juuri täydellisesti. Yksi blokki alemmas vaan ja noin. Ja chesti on mun. No niinpä tietenkin. Niin. Ui juma. Mun pitää päästä tonne ennen kuin sä tuut. Noin. Missä sä olet? Yes. Karkuun. Siellä. Siellä. Tänne näin. Hop! No. Heippa. Mä tuun. Noin. Sä oot kirveestä. Niin kuin mä sain Atraimesta viime pelissä. Elä viiti. Elä viiti. No. Aha. Ovi. No, miksi mä teen näin? Mähän voi vaan mennä tänne veteen vaan. Sä sait poveja. No, sä saat sen. No. Okei, nätisti luutettu. Just. Saat hakea noin muut chestit. Okei, mä saan sen ruokachestin. Sieltä saa nahka-armoria. Joo, mä saan vähän etumutkaa. Selvä. Otetaan tää. Puu. Nyt kun arroveita ois, niin ois kova. Noin. Kiitos. Minne päin? Tänne! Ja tonne! Häh? Oh my god! Tota ei näkynyt ja nyt mä sen näen kunnolla. Sehän siellä nyt on. Tää taitaa olla rajan ulkopuolella, mä nyt tuun veikkaamaan aika pahasti. Tää tulee olla aika pahasti rajan ulkopuolella. Ei tarkkaan. Blacksmith? Keskellä merta. Merta. Oh. Tuo weed seedejä. Juhu. Yes! Mitä? Antiikkinen blacksmith. Oliko siellä oikeesti blacksmith? Vähän Ei jumaa. Ei jumaa, se on rajan ulkopuolella, noniin. Menipä hukkareissu. Mä haluan, että sä tiedät asioita. Ei tässä... Ai mitä asioita? No eipä mulla oo tässä muuta tekemistä. Ai mitä asioita, Hirvilä? Saat ihan tuota pikaselville. Selvä. Aha. Ai. Fishy business. Arvoitko mikä mun itemi on? No fishy rodeja.
Harmi kun mä saan näitä. No XP:tä saat. XP:tä saat. No joo. Vielä kun ois käyttö XP:lle. Enchantment table? Maybe. Jos saat sellaisen. Missäs päin sä tuut kautta hunteen? Jes, parempia. Noin. Ai niin kompas oli tällainen, että pitää kerran vaan kattoo. Missä sä olet? Tulossa. Siellä sä oot. Siellä. Hello. Mä olin sulla raidinkin tähän. Ai sulla on blokkeja, no niin. Joo, mä sain blokkeja. Mitä? Ja. Sullakin on kirves. Ja, no joo, se oli tääkin. Oho! Toi oli lähellä. Toi oli lähellä, okei? Okay? Kerkesin just kyykkää. Tästä tuli tuliko tästä köydenvetoa? Tehdäänkö näin? Älä kyykkää. Okei? Okay. Tehdään sille, ei kyykkätä. Tehdään sille, ei kyykätä. Se kumpi saa veteen. Niin. Vop! Mä olin just sanomassa sitä sääntöä. Sitä pelisääntöä. Hei, kato vihreätä villaa. Enkä voittaa taas. No. Naisen tänne. No noin sun aitevit, ja noin sun aitevit tänne. Koskin tohon. Timu! Oh my god. Toi oli lähellä. Tänne sieltä. Ja tästä kestää hetki vielä. Noi punaiset vilat lentää tuolla, kato. Noi vaan Noi punaiset vilat lentää tuolla. Lentää? Näet sä? Tuolla. Tää ihmettä sä selität. Oh, ihan sama. Mene aittaukseen. Hei, mulla on kirves. Tätä varten. Mulla on kirves tätäkin varten. Ei auta. No, sentään hidastaa silloin. Op! Ei ees. En lähde tollasen peliin. Ai, no okei, mä tuun sit takas. Ei passaa käyttää tota fishing rodia, se kuluu aika tehokkaasti. Mikä enchanti sulla on? Mulla on Curse of Vanishing. Mulla on Unbreaking 2. Aika hyvä. Ja hyvä mulle, mutta ei hyvä sulle. Ui. Oikeesti! Sain taas kurpitsoja. Miksi mä tein noin? Oi. En. Miksi mä rajallinen määrä kirveitä. Miksi mä tein noin? Toi oli virhe.
Niinku toi oli virhe vetää sut heti. Mä vaan lelelelettelen. Ai osuinko mä sun? Osuin. Ai, just. Kerkesit mennä just kauas. Up. Miksi mä... No mai. Nyt joku itemi, joka muuttaa asioita. Twerkkaat sä siellä? Oh mai. Ai. Ai. Saisko armoria? Osuin. No! Sä... Oh my god. Please. Please. No. Oh, Milloin se itemi tulee? Se Niin. tulee nyt. Nyt. 3, 2, 1. Nyt. 3, 2, 1. Noin, ja sieltä. Kuolee. Oh, noniin! Kato, tulihan se sieltä. Jep. Oh no. Oh no. Mitä? Netherite Swordi! Ei! Arvaa mitä? Mulla on 6 kirves! Mä haluun...